Äkänä stoppi oli vittu. Hei! Ja se on Sonnin taakka, Suomen akuuteen podcast episodin numero 42. Se on 21 Savage kertaa 2. Tämä on myös omalta osaltani kaikkien aikojen viimeinen Sonnin taakka. Tämä on tosiasia. Haluatko avata faktaa? Aina asiat eivät toimi niin kuin ollaan odotettu. Ja vaikka päätös ei ole mulle mieluisa tai miellyttävä, mutta se oli pakko tehdä, joten tästä eteenpäin. Itse asiassa tämän jakson jälkeen Sonnin taakka jää viikon kahden kesälomalle, en tiedä. Ja sen jälkeen Suomen nuorehkoin H, Suomen Illeen podcastaa ja jatkaa Sonnin taakkaa itsekseen. Näin hän tekee. Ja tosiaan... Jos otat tähän jonkun uuden co-hostin, niin sitten tiedät sä, se ei taakka enää. Mutta tiedät sä, jos se tekeekin sen hittibiisi on enkeli, vaan se onkin vaikkapa Lucifer. No sit sun pitää eka ottaa se taakka kaveriporukkaan ja sit pikkuhiljaa se voi niinku... Adoptoida tälleen vuosien kautta. Niin. Sit kasvaa opi sä, joku, en mä tiedä. Ei kun tiedät sä, work their ranks up, tiedät sä. Jossain vaiheessa voi tulla sit podcastiin. Niin. Siihen asti joudut pärjäämään itseksesi. Niin. No mut kuten nimi sen kertoo aivan kaikille, niin Sonni kantaa sen vitun taakan. Eli... Sä halusit pommin siihen. No, tavallaan joo. Mä epävirallisesti haluaisin sen pommin, mutta kyllä mä tavallaan mun päässä mä tiesin, että mä tarvitsin tuohon pommin. Mutta joo, taiteelliset differences ja niin edelleen, mitä nyt yleensä isossa maailmassa sanotaan viihdealalla. Niin taiteelliset erimielisyydet kasvettiin erilleen ja silleen. Me ollaan niin kuin Anna Puu vai mitä? Okei. Okay. Ei se ollut ikin bändis. Jos pitäisi olla tälleen... Niin kuin... Eikö se ollut se biisi? Mutta se onkin itse asiassa hääbiisi. Ei niin, kun jos pitäisi pitää silleen hajoava rockbändi, niin se löytyy niinku parempiakin analogioita. Niin, ja en mä tiedä, tai kyllä mä kuitenkin, jos miettii niinku oikeasti leijoja duo, jotka on niinku mennyt juuri taiteisesti omille polulle, niin Outcast tulee ehkä, niinku, se olisi ehkä fiksumpi vertaus. Mä rupean soittaa huiluja. Ja Tuomas rupeaa olemaan strippiklubien vakiojäsen, kuten Big Boy Konsanaan. Totta kai kasvattaa pitbulle. Niin. Tai sitten mä voisin alkaa käyttää jotain kilttää, kuten Andre 3K. Se vois pukea sua. Hei, nyt on kesä, kiltti sopii meidän kesälomalle. Skottijuuret, niitä ei ole, mutta silti mä voin fiilaa niitä. No, mutta hei, kulttuurillinen omiminen on ihan ok välillä. Niin, varsinkin jos niinku kuitenkin on kiltti. Vitsi, mitä järriä. Joo, mutta tosiaan siis tämä konkluudaa meidän taakka season onein näin nyt virallisesti. Ja katsotaan, mitä tapahtuu. Mä toivon, että season kakkoselle eikä sama juttu kuin Stranger Thingsille. Että eka season on täyttä tuulta ja toka season on... Hold up now. Tää on melkein sama, mutta ei. Okei, mennään faktoon. Ei ole niin hyvä. Sä et itekään voi ikin väittää, että se sarja olisi huonontunut. Oh, kyllä se mun mielestä kakkos season on. Mä en kattonut kolmosta vielä kokonaan, mä oon kattonut paljon. Mä haluatko mulla spoilers nyt vai nyt? Eli se alkaa niin, että siellä on ryhmä lapsia. Ja tapahtuu oudompia juttuja. Tää on totta. Mä ymmärrän, kuten se, että kärpäin lentää keskellä kesästudiota. Kesä ja kärpäiset, tiedätkö? Niin. Tää on mun desperate katse kohti Jesseä, koska nämä puujalat näin ei lopu. Ne kuluu, mutta ei lopu. What up, IVG. Joka muuten heitti hyvin kesäisen keikan tuolla, mikä tää oli tää? Mikä vittu sen paikan nimi on? Allas Seapool. Joo, viime perjantai, Leviukkarit. Näitä on muuten tosi paljon. Muutama vuosi sitten oli Pekka Hernesaaren ranta. Joo. Sitten tuli Löyly. Ja sitten tuli Allas. Joo, Allas on niinku uusin tulokas noista. Joo. Mä en Helsingin tiedä, kesäpaikoja. Käsittääkseni Hernesaaren ranta aika kuollut. Käsitän asian juurikin näin itsekin. Mutta voi pojat, siellä oli pari hyvää kesää. Mä en tiedä, olitko siellä, mutta mä olin silloin beast modessa siellä. Kyllä me oltiin märällä joskus, sanotaan näin. HSR on käyty. Oi niitä aikoja. Mutta kyllä mä sanon, Löyly on kuitenkin parempi ehkä niinku mun makuun jotenkin noista kolmesta. Siis Löyly on mukavampi meistä chillata, mutta oli se kyllä mä silloin kun menin silleen ihan täysin sekoilumoodiin, että muistan kun mietin villiä ja hulvatonta poikamies elämää. Ja... Kyllä. Historian kirjoittaminen ehkä nautinto aineet maistuivat, niin voi herran jestas, kun oli mukavaa tuolla Hernesaaren rannassa silloin. Se oli Löylyyn ei sovi sellainen samalla, ja siellä ei voi sekoilla siinä niin hyvin. Niin, se on että sun pitää kuin botski siinä rannassa, että sä menet saunoa sinne, ja sitten sä menet sen Löylyn katolle. Se on semmoista, että se ei ole niin kuin... Niin, se jengi ei oikein muista, mä olin katsoin Gettomasan keikkaa siellä viime kesänä. Ja sit mä jotenkin... Siis se oli hyvä keikka, se oli tosi hyvä keikka, mutta mua vitutti Masan puolesta se jengi, kun tiedät, se nousi sillä. Se yrittää vetää sille energistä keikkaa ja jengi on siinä skumppalasien kanssa. Jep. Sitten kun lössi tulee, niin ne vähän joras siinä, mutta
Tai olisi jengi, ketkä joras muuta. Mä voin kuvitella, mä voin siis kuvitella. Kyllä sä tiedät, semmoinen tiedät, että sä kois ollut jossain illalliskutsulla, niin kuin valtaosa jengistä. Ja tää ei johtunut masasta ollenkaan, vaan että se... Vaan se, että jengi osaa rappi. Niin, moodi niin, vaan oli semmoinen, mitä se oli. Joo, siis no esimerkiksi just tää JBG-levy, se on itseasiassa lauantaina levyjulkkari, niin se oli pelkkää tuulta. Pojat rokkas, niillä oli ne haarit päällä, tiedätkö kaikkea, se koko se ralliteema. Ja itse Mika Häkkinen oli jossain yleisössä siellä. Itse päällä. Mika Häkkinen. Kai se oli ilmeisesti Syronille niin ne puvut, mitkä ne on päällä. Itähän fanitin aina Keke Roosbergia, mutta... A mitä? Itse fanitot? Fanitin aina Keke Roosbergia, mutta... Miksi? En mä tiedä, se oli vaan... Eikö se ole sää, joka törmäili siellä jossain tota, vaikka rajummankin onnettomuuden veneelle sään? Ei. JJ Järvinen. No, se oli, mutta missä on kirjoittanut mitkä on mutta missä on JJ? Onko se muka? Mä haluan sanoa, että se Keke oli kans ollut vähän ei, Keke eikä lauka. Okay, my bad, Keke, my bad. Niin. Tai sitten törmää jotain speedboatteja, mutta niistä ei kerrota, kun se oli bossi. Ei, kun se oli JJ, joka mälläsi. Okei. Okay. No, mutta Mika on kyllä ihan niin kuin todettakoon ohi mennä, niin hieno mies kaiken kaikkiaan, mitä vaikuttaa julkisuudessa, että... Kyllä minä nyt Häkkistä kannattaisin mieluummin kuin tuota Rosbergin kekruusia. Sinä, mä en tiedä, että sä oot formula-entusiasta. Ei, lakaan ole. Mutta niin se vaikuttaahan chillit ajat, sitä mä tähden meinaa. Se oli se joku se tähdet, joku urheilushow, muista missä oli Teemu Vetistä. Joo. Joku supertähdet urheilun... Niin se urheilijoiden vainielämä. Niin. Musta se oli ihan himmeä konsepti, että vain elämää toimi niin hyvin, niin tehdään sama urheilijoille. Eikö se ole, ja kyllähän se myy. Tai myy, mutta se oli musta jotenkin silleen, että... Se on rehtinen, en edes niinku hävennyt, silleen, että kyllä, tämä on nyt se, mitä sä ajattelet tehdä niin. Asialla. Niinku. Urheilijoiden vain elämää, okei. Okay. Mutta sitten tavallaan se alko vähän toistaa, että jengi sitten käy niitä tota urjaan läpi siinä ja... Skiddy kyynelte droppaa. Niin, kun tavallaan, niin kuin en mä tiedä, siis kyllä se puri jengiin totta kai, mutta sitten kun ei mua kiinnostaisi esimerkiksi kuunnella, vain elämää toimii niiden biisien takia, ei mun niin kuin vittukaan kiinnostaisi katsoa, kun ne vollottaa siellä pöydän ääressä ilman, että ne esittäisi niitä biisejä. Niin, että se biisi on pakko olla siinä, että se niinku... Joo, just kun ei, niinku mitä ne urheilijat tekee silleen, että se vetää toistensa lajeja siellä. Ei, siis kirjaimellisesti joo. Teemu, okay. Mä muistin, mikä laji Teemulla on, joku, että mennään jotain golfaa, olisiko ollut just joku perus. Niin tota, sit noin siellä, että nyt me golfataan, me ollaan ihan niinku Teemun päivänä ja rehest saantui kyllä aika hyvin baitas vaan elämän, kun miettii enemmän. Sitähän se oli just. Mutta se oli hyvä. Sen mä itseasiassa kattonut, kun jonkun vähän aikaa jotain ja sit mä olin silleen, että... Ai vaan tuomitsi. Joo, mä tuomitsin heti, mä olin silleen, että she's corny. Joku päivä Teemu kutsuu sitä ranchille ja sit sun ei tarvi vihaa se ohjelma jatkossa. En mä vihaa, mä en kyllä itseasiassa voi vihaa Teemu, niinku mitään Teemuun liittyvää, koska se on Sonni ja Sonni. Tuosta voi olla aika monta mieltä, mutta... Sonni ja Sonni, tuo kaivohuoneen legenda. Onko hän siis ollut baarimestari siellä vai miksi hän on legenda? Nyt en ymmärrä yhtään. Haluatko avata tätä? Tietää. En mäkään tiedä yhtään mistään mitään, mutta... Niin, no mä kyllä tiedän, että onhan täällä eri vieraita muun muassa aikojen saatossa taakassakin maininnut faktoja kyllä, että, tai mielipiteitään koskien tätä. Mutta ei siinä mitään, antaa kaikkien kukkien gukkia tolleen. Gucciien Gucci. Mutta tota, jos puhutaan kesäpaikoista, olisiko ehkä kuitenkin ehdoton ykkönen? Tai mikä on ykköspaikka stadissa, koska suorin vaan koko Suomi ollaan stadissa. Tai sitten, mikä on paras kesäkaupunki, jos ei olisi Helsinki? Nice one, yhtäkkiä koko kansa. No. Siis mä vedän, nyt mä voin oikeasti vetää hyvän loman, mä tulen kotiinpäin ja sanon Porvoa, koska se on kesällä. No. Se on kesälupea. Mutta itse tästähän on teoria, että tosi moni kaupunki sanoo itseään kesäkaupungiksi. Jep. Sen takia, että ei, mikä paikka ei olisi kesällä kiva. Se on helppo brändää sillä. Tuu Partakoskelle, joka on kyllä dope, pieni kylän pahanen, mutta silti. Me ollaan kesäkaupunki. Niin. Teillä on kukki, onnittelut. Hoi, niin. Teillä on vihreitä. Niin, että mikä sen niinku oikein teidän kesävaltti on? Kysynpähän vaan 87 nimimerkillä. Jep, mutta Porvo on hyvä kesäkaupunki. Ai on. On, Jokirantaa. Joo, oma jos kesä on ollut pyörimässä. Ja vanha kaupunki. Joo. Ei se siis niinku. Joo, ei mulla. Mut menee tähän kategoriaan, että niinku just nimenomaan, miten me voidaan brännätä itse? No on kesäkaupunki. Siellä on paljon puutaloja ja siellä on, mikä Koski vai mikä se on siinä? Joki. Ai ihan oikea joki. Ihan oikea tälle. Joki. Niin on. Stadissa on meri, mitä sä haluat vittu? Tuu kyselemään. Sen takia stadion on paras kesäkaupunki. Okei. That's facts. Turku on kyllä ihan hyvä kakkonen mun mielestä. Myönnettäköön. Niillä on muun muassa meidän museo, missä pääsee koko sen keskiaikaisen vanhan kaupungin osittaisiin jäänteet kattoon niin oikeasti siellä maan alla. Fucking lit. Et silleen, se ei kesä itse liity tippaakaan, mutta
Mutta hyvä kyllä, paikka. Kyllä, kyllä. Niin. Mitä muut hyviä kesämestoja? Missä käyt? Hyvä kysymys. No, tyttöystävän perheen mökillä, kylillä, ylipäätään pitkin Suomeen, mutta tänä kesänä, kun mä olen se virallisesti kesälomalla päivätöistä, niin ja viikko loma itse asiassa käynnissä. Mutta en mä tiedä, tänä vuonna oli tietoinen päätös, että mä en lähde yhtään minnekään ulkomaille niin kesäloman aikana, koska jos täällä on kerran semihyvä sää Suomessa, niin miksi mä en nauttisi täällä? Niin, ja kotimaan matkailuhan on ihan kiva. Se on oikeasti, se on aika buzzword nykyään, mutta oikeasti on se aika siisti juttu. Pyörii just pitkin Suomea ja väijyy mestoin. Aika niin kuin helppoa loppujen lopuksi. Se on totta. Ja teemme niin kuin lähde erittelemään, mutta pitkin poikin. Luonto kiinnostaa, sanotaan näin. Mites festarit? Ootsä kesäfestari-ihmisiä? Joku blockfest on kyllä niin sisäsiisti versio kuin voi olla, että menee hotelliin ja menee junalla vaan ja se on niinku mun festari. Ootsä ikin ollut niinku tolleen niinku HC-festarikokemus, tiedätkö, leirintäalueet ja... No kerran Ilosaari-rokis, onko se edes Ilosaari-rokis? Joo, Ilosaari. Joensuus. Joo. Joo, Ilosaari. Joo, muutama vuosi sitten niin me oltiin, mutta silloinkin meillä oli sellainen asuntoauto. Et me oltiin leirintäalueella, mutta ei se nyt ollut mitään. Joo, mutta siinä saa kumminkin se leirintäalue kokemuksen. Aika vähän. Joo, enkä mäkään siis enää, niin kuin, tiedätkö, musta on tullut mukavuudenhallinen. Mutta ootko sä ollut jossain kunnon kurafestareissa? No, siis koko mun teiniika oli sitä. Älä. Että, joo. Missä? Siis, me käytiin aina, silloin juhannuksen käytiin Kouvolla Party Planetissa. Sitä ei enää ole edes. Siis se oli semmoinen juhannusfestari. Mutta sä pääsit sinne kuitenkin. Mä aina pentun loukkiin siis halusin mennä. Se oli ikäraja, ei se ollut K18. Mulla on riittänyt killasta mitään. Niin, en mä semmoista ollut kuin kalliskaan, mutta siis se oli aika hazardi kyllä. Mutta eikö se ole jotain just Captain Jack ja kaikkea tällaista lituaatioa? Joo, mutta mä muistan, kun Sere oli, sit oli Rocking the North. Wow. Okay. Ja sit Rocking the Northin keikka meni vähän vituksi, alkoi ihan kauhean jengitappelu siinä yleisössä. Ja vai jengi etti Jori vai mikä oli syynä? Sopii olettaa, että se olisi niinku lähtökohtaisesti. Joo, sitten joku katkas. Sitten mä tutustuin asteeseen siinä. Wow. Tai se oli vähän niinku sen kaverit ja mun kaverit. Okei. Okay. Mikä vuosi tämä oli siis? 2001. Jotain tollaista. Oltiin siis, niinku mitä, 16. Okei. Okay. Niin tutustuin asteeseen silleen, että... Nyökkäilitte RDN:n suloisin sointuihin päätä vai? Meidän kaverit löi toisiaan päähän ja sitten osallistuttiin siihen jollain tasolla molemmat. Ja... Niin. Luitte Raamattua yhdessä ja rauhoitut. Joo, ja sitten me oltiin jossain freestyle-ringissä sen jälkeen, ja se oli kiva. Okei. Niin. Mutta ne oli hämmentäviä noin. Voi olla ihan kokenut tosiaan. Noin kaikki siis, koska siis vieläkin usein sanotaan, että telttailualla on parhaat bileet. Ja... Niin, joo, tosta mä oon kuullut paljon just tommosia, niin missä jengi yhteisöllisesti vaan hengaa ilman mitään. Koska just niin kuin Blockfest on tosi chilli, tapahtumana, mutta että siellä ei niinku, se on kuitenkin hotellitapahtuma. Ei siellä semmoista fiilistä ole. Jep, ei siellä sitä niinku semmoista teltta-alueen meihemiä niin. Suttuista sekoilua. Jep, just näin. Jos lähtee viettämään villiä poikamies tai sinkkunaist meininkiä sinne, niin poikanais. Okay. Poikanais, tyttönais, en mä tiedä mikä on, jos on poikamies. Bachelorette. Elämää sinne, niin ei siellä pääse silleen suttuisesti fornikoimaan teltassa. Tampere fornikointi, wow. Fornikaatio, mikä se sana on? Se on pakko olla fornikaatio. Jos se ei ole, niin Suomen sivistys sanakirja, tsekatkaa itse. No just keksin sen. Niinpä. Kaikki tietää, mitä mä tarkoitin. Ei, mutta kun jokaisen sana oikeasti voi kääntää enkust suomea leikkiä, että se on sana. Ihan pokkana vaan. Se on niinku mun lempiharrastuksia. No siis jos olisi joku niinku Finglishin maailmanmestaruuskaava, niin sellaista aika vahvoilla. Se ei mitään shamea tässä gameissa, vaan niinku sitä vaan tapahtuu ja vittu. Sinne vaan kohti emootioita. Jos saisit sentin joka ikinen kerta, kun sä käytät Finglishin, niin yhden podcastin jälkeen. Mun pitäisi olla aina tälleen. Ballin! Niin kuin Jim Jones, tuo harlemilaisrunoilija. Aikanaan on laulanut. Kyllä. Huhujen mukaan hän on tehnyt jokseenkin kesähenkisen kappaleen mielessäsi. Siis onko näin? Aina, puhutaanko nyt kesäbiiseistä? Vai sitä kehitystä? No silloin 2013, kun mä voitin virallisen kesä heti. Ei. Mä en tiedä, kävikö introssa ilmi, kun me puhuttiin maailman isoimmasta vitu rap-kesäbiisestä. Will Smithin Summertime intro, olkaa hyvä. Trolli trollaa, tiedätkö?
Sälli Pokkana, tästä oikeasti melkein pakko nostaa hattu. Sälli Pokkana sanoi, ei kun isompi biisi on vittu enkeli. Wow. Siis, hei, se toimii siinä kontekstissa musta vieläkin tosi hyvin. En mä oikeasti lähde keuli Will Smithille, mutta siinä kontekstissa se toimii tosi hyvin. En häpeä ollenkaan. Mutta tota... suottaista. Ei, siis miksi vitus mä häpeäisin? Siis ei mitenkään. Häpeä bängereitä, häpeä bängereitä. Häpeä bängereitä, okei. Okay. Minä häpeän, kun minä teen joskus semmoisen biisin, mistä tuli hitti. Kuule, Tuomas on minun kappaletta kaksi kuunnellut, myös kaksi kaveria joskus. Että täällä hittejä täällä. Kyllä, kippuja. Kyllä. Se oli varmaan kaikkien niiden kahden mielestä tosi hyvä. Oli varmasti, joo. Vuoden paras. Kristian Eikäs-levy on ollut soitos 0 kertaa. Varmasti tosi hyvä. Mutta joo, menin Jim Jonesista. Itse asiassa koko sen levy on tosi hyvä kesälevy. Siis totuus. Täydellinen sille, okei, mä tiedän sulle ajokorttia tai muuta, mutta se sopii erittäin hyvin nimenomaan kruisailun levyksi. Mm. Että... pakko sitä olla aito mäkki nopea, ei ajokortti, ei passii, mutta silti ohjaa rattina. Niin. Niin, tuota, ohjaa, Jones, niin. Jonesin kaapalevy oli tosi hyvä. Ja todella täynnä hyviä kesävängäreitä, mutta varsinkin Pity in the Summer on ollut mulle tämän kesän niin kuin se biisi, mitä on tullut luukutettua eniten. Tuo kaapalevy se fabulous featuroi oikein taitavasti. Kyllä, sitten siinä olisi joku laulaja, joka fiittaa tyyli joka toisella biisissä. Joo. Kyllä. Pakko olla kuin Jim Jonesin serkku tai jotain, koska miksi sä joka toiseen tyyli otat sä sille? Niin, hei, meillä on näitä laulukertsejä tämän levyllä. Hei, meillä on yksi studiopäivä. Laulan nämä kaikki. Jep, nyt. Sille pistää läpän labelin, maksaa vaan hieman viulut sillä, että saa jotain duunia. Mutta se hoiti hyvin sen tontin ja erittäin hyvä levy. Mutta se biisi, missä on Fat Joe, se New York City. Kyllä tiedät, että ihan vitun tulta. Se oli mun sen levyn toka paras biisi. Okei, okay, se on mun lempibiisi sieltä levyltä heittämään, mutta... mutta toisinpäin itse asiassa, että se Fabulous 5 meni kakkosena heti. Että. Silleen, mitä Jim Joneskin on, ehkä 45 kuitenkin jo. Ei se niin, onko se niin monen? Ees, mikä ei edes. Mitä väliä silloin, minkä ei, kun artistit ei ikana. Niin, kun 5 vuotta ei voittaa hyvää musaa. Jim Jones oli jotenkin hyvä. Äijän peli tuntee se, jeez. Mä olen positiivisesti yllättynyt. Ei, kun me käytiin vaan sen aikaisesta keskustelua, kun joku sanoi, että mä muistan, ketä me fiilisteltiin. Niin. Ja sitten se oli silleen, että se on niin kauhean vanha. Ja mä sitten olin silleen, että... et, ai kuka heitti? Mä vaan. Ei kun siis ihan mua niinku toisessa kontekstissa puhuttiin jostain. Mietin, kukahan se oli tää artisti, kenestä puhuttiin? No mitä Jay-Zista joku sanoi just, että just mä rupesin miettimään, että kuka vittu sanoo Jay-Z on wacki sen takia, että se on 50. Harhanen Jonne. Syvästi harhanen Jonne sanoi. Se oli muuten, en tiedä, ootko ehtinyt kuuntelemaan, mäkin kuulin tänään ekan kerran, Beyoncéin, Childish Gambino ja Jay-Zin uusi biisi. En mä ehtinyt. Jiga menee ineen. Ha, menee ineen. Menee. Käy. Ja Beyoncé kanssa. Joo. Siis ne teki sen yhteislevyn silloin, olisiko vuosi vai kaksi sitten, niin se oli tosi vahvoja biisejä paikoittain jopa. Eikö se ollut viime vuonna? Mun mielestä me soitettiin Ape Shit silloin, kun se tuuli. Se oli niin, se oli meillä jossain jaksossa, niin kuin niin alkupäin jaksossa. Joo. Se, mikä kuvattiin Samulin huoneessa. Joo. Olohuoneessa. Joo, yhtäkkiä sulla on vaan huone omassa kodissa. Samulin huone, koti oli yksi huone. Niin, mä sanotaan näin, 70% oli sneakereitä ja sitten oli niinku... Sohva. Ja sitten oli ihan hyvä keittiö, kyllä siellä oli whip it. Noodeli. Mä en syö noodeli. Älä huijaa. Syö vaan rameni. Literally sama asia, ramen noodle on niinku se termi. Okei, okay, hauska. Samuli, sä pelasit just ittees. Congrats. Pistä joku pommi sinne, sano raamen. What? Raamen. Aika niinku yhtäkkiä request, meni vielä läpi. Tuo sama kun soittaa jotain tanssittavaa DJ ja soitti jotain tanssittavaa, vittu. Käy. Joo. Mut se oli tosiaan hyvä se yhteislevy, mikä soitettiin Samulin olohuoneessa. Se oli muun muassa se kappale. Mitä muut hyvää tänä kesänä on tullut? Come on, man! Paras vittu räppäri, joka edes hengittää. Nas, Nasty Nas, Nasir Jones. Tuli Lost Tapes 2. Aivan timanttinen. Se oli helvetin hyvä. Kokonaisuus. Joo. Olemme tästä, en lähde väittelemään. Vaikka musta se eka sinkku oli silleen... Ei se bangeri ollut, mä ymmärrän, että se halusi vähän hassutella, että kattokaa, kun jengi mennään Lost Tapesiin, niin räppää vähän skättiin tässä, mutta oli se nyt ihan... Koska mun mielestä Nasin biittikorma ontuu välillä vitusti. Mä ymmärrän sen taiteelliset visiot. Oota, ring, kettomassa soittaa sanoo, hell no, cuz. Ja no, soittaa sanoo no, mutta te voitte kettomasan kanssa olla mitä mieltä te haluatte. Mun mielestä Rick Rossin pitäisi valita Nasin kaikki biitit, niin se tekisi vuosi toisensa jälkeen vaan niinku pelkkää liekki. Nasilla on se tyyli, että niinku me ollaan jauhtu off-camera paljon tuossa. Mutta siis tosiasia on, että no okei, nyt toi lead sinkku, jos siitä puhutaan. Ehkä muutenkin on hyvä avata, että Lost Tapes on vaan random kokoelma kappaleita, niin. Mitkä ei julkaistu. Et eihän sen ole kuullutkaan olla mikään, tiedätkö sä,
albumi, joka... Ei missään nimessä kuulukaan. Siis. Kun mä nähnyt tätä arvostelua, missä jengi on sanonut, että se ei ole koherentti kokonaisuus. Are you fooled? You understand lost tapes? Termit tarkoittaa, että ne on vaan random biisejä. Mut niinku... Joo, ja se oli tosi hyvä. Mutta se on musta on hauskaa, että jos mä katsotaan näin koko niinku diskografiaa, niin Lost Tapes 1 ja itse asiassa 2 on parempi kuin moni sen albumi. Valhe. Tai jotkut sen albumit. Silkka Muokkamainen väite. No kyllä mä väitän, että... Kun on talonpoikaisia pelloja, jotka vaan jauhaa paskaan. Kukaan ei voi väittää, että esimerkiksi että Nostradamus olisi parempi kuin eka Lost Tapes. Mutta Nostradamus on silti parempi kuin enemmistön kovien räppärien paras. Niin, mutta mä puhun nyt Nasista ja sen tuotannosta. Lost Tapes on parempi kuin Nostradamus. Toikin on debatable, koska moni biisi, mitkä oli Lost Tapes 1, oli samaan aikaan nauhoitettu. Piti päätyä aiemmin tai Nostradamukselle. Niin, mutta päätyi Lost Tapesille, joka on parempi kuin Nostradamus. Hiimpun verran. Ja se miettii Nostradamus on niin kuin 4. Sä voi antaa sille 4 tai ei 5 mitenkään. Mä annan se 3.75 tähteä ja se on ihan rehellinen arvio. Niin jos Lost Tapes 1 oli vittu 5.5/3. What? Niin toki Lost Tapes oli parempi, mutta... Sä oot niin stand. Sä oot niin nasta. Well, tää mielestä Big Pine on paras rappari ikinä, että niinku... Mä en lähtis nyt tähän tanssiin. Juhani viimi klasa, sanoisi niin kuin toi. No mut siis ne biisit, missä Big Pan ja Nas oli, tai ainakin, en mä tiedä, onko se enempää kuin se John Blaze, mut siis Pan räppäs paremmin kuin Nas, mä vaan sanon. Ootas, sori, toi kulkee just pätkässä. We back. No ei, siis, kyllä se oli hyvä, no okei. Okay. Ei lähdetä dissaa, se oli hyvä tekninen mittelö, minkä Pan suoritti siinä, mut kyllähän Nas läpät sieltäkin oli vaan hoosempi siinä, mun mielestä. Ai siitä, että se used to pack number 2 pencil. No what's up, man? Pensseli on pakattu, tietysti. Stadion niin, tärkynä tehtävä. Niin, ja sitten Pan tulee, niinku hyvin länkytys läpi linää. Kummankin on vahvuutensa, sanotaan näin. Tää on ehkä niinku kaksi diehard-fania kummankin artistin, niin tästä ei tule ikinä mitään niinku järkeä. Niin, mä tuun olla aina sitä mieltä, että Pan voitti sen. Mä tuun aina olla just vastakkaista mieltä, niin. Koska Nas the God. Okei, voidaan ottaa kompromissa sanoa, että Drake mun voitti. Wow. No voidaan ehkä ottaa niinku se nörttihuuru pois ja hop off näiden artistien diskografia. Mutta sen mä sanoin, että toi, niinku siis toi Scat-juttu, niin sehän oikeasti on todettava, että se oli niinku tää Nasin uusi sinkku täältä Lost Tapes 2. Niin sehän oli nähdäkseni semmoinen taiteellinen vaan ilmaisu, että se halusi tavallaan tuoda sitä yhtä musta musiikin historiallista suuntausta, joka on yksi rapin kuitenkin esi-isistä myös. Niin jos on paljon tärkeitä artisteja, kuten tämä Al Jarreau, jonka hän nimesi siinä kappaleessa, niin se halusi vaan omintakeisella tavalla, luovalla tavalla tuoda niinku just hiphopin juuria taas esille. Et toki ei missään nimessä mikään klubibiisi. Tai sit se halus vaan hassutella studiossa, oli pajareissa, oli siellä, että räppäinpäs kättiin vaikka. Miksi sä nimeä sen tolleen mietit? Olisi aika niinku selkeän kuulonen tavalla. Joo, se on se fiksu elämä, mutta voi olla, että se on vain ollut silleen, että aivopieru. Se voi olla, se voi hyvin olla. Mutta jengi unohtaa, että silloin vaikka Hip Hop is Dead level, silloin biisi, missä leikki salapoliisia 30-luvulta. Koko biisin veti semmoisen nah, what's going on here accentillä. Puhutaan tästä äijästä. Se on trippailu aikaisemminkin. Et niinku. Niin, ja Nostradamuksella on se juttu, minkä se vetää siihen joululauluun. Lead. Ja sit siinä tuplalevyllä silloin biisi, missä se näytteli AIDSiin kuolevaa naista. Räppäsi naisen äänellä koko biisin. Et mä vaan meinaan, että kokeiluisuus on kuinka kauan niin se on trippailu studiossa? Niin kun usko, toi kuulostaa, että psykedeelit on jossain vaiheessa vahvana sen elämässä. Paha sana. Se, niin kun kuuntelee nyt biisää, se on se, että ei vittu, toi oli se päivä, kun mä vedin happoon. Se on kyllä totta, kun me ollaan se, että joo, vittu mikä visio, vittu Tupak teki tämän. Tupak varmaan vaan pierasoi se, mä teen nyt Ambitious Rider, koska mä oon ratsastaa hevosta. Sitten jengi kelaa, että se on joku legenda biisi. Niin, mutta tosi monesti, kun luodaan myyt, niin kuin, että niin. Fanit tavallaan mytologisoi. Jep. Ja sitten artisti on voinut olla silleen, että no, tuli, mä oon joku idissä kokeilin, keksin jotain. Tai tässä tapauksessa paras trolli melkein ikinä. Jos muistat semmoisen kasaribiisin kuin Nick Crenshaw and the Riddle. Nope. Siis se oli iso kasarihitti. Okei. Okay. Pop-biisi. Ja sen kertsis... Ja sen biisin kertosäkäs ei ole mitään järkeä. Joo. Ja se oli alun perin siis silleen, että se oli keksinyt sen melodian ja kirjoittanut sanat vaan siansakseksi sopimaan siihen melodiaan. Swag. Ja se ei ollut koskaan keksinyt
niin kuin mitä uutta lyriikkaa siihen. Niin sitten se melodia oli niin catchy, niin sitten ne oli sanonut, että julkaistaan se vaan tällaisena ja nimetään se arvotukseksi. Ja sitten jengi vielä tosi pitkään, niin kuin tyyliin 2000-luvulle asti, lähetteli jotain niin kuin kyselisiltä ja sitten jengi yritti kräkkää sitä arvotusta ja sä, oli kauheat semmosia teidät, että sitä oltiin niin kuin teorioita, millä ollaan availtu ja dekoodattu. Ja jengi tekee jotain varmaan tiedät, väitöskirjoja. Joo. Sitten se tyyppi oli vaan silleen, että ne oli ekat sanat, mitkä tuli mun mieleen siellä. Siis tää on oikeesti, välillä se on brutaalia, mutta tosi monta tollaista tarinaa jostain tosi eeppisistä levyistä ja biiseistä ja tyylileffoista ja kirjoistakin jopa. Mm? Lopuksi se on vaan yksi tyyppi, joka oli silleen, mun on vähän tylsää, mitä mä teen tänään. Mä teen läpäin jonkun vittu Hamletin. Miksi tuossa on tommonen läppänä, niin. Et keksinyt muuta, että on nyt täyten riivi, mutta se kuulostaa makealta. Niin. Siis joku Shakespeare, että se ollakka vai eikö olla, hemodänkeissä sale. Voidaan väittää jotain muuta, mutta se on tosiasia. Mutta tuossa on teoria, että Shakespeare on ollut useampi ihminen. Joku ei oikein ikinä niin kuin, sitä analysoitu paljon, niin sillä on erilaisia tapoja. Se on ollut niin tuottelias, mikä on siihen aikaan ollut vaikeaa, että se olisi niin kuin tyyli ollut kollektiivi. Mutta ehkä se nimi on kirjoittu väärin, koska niin kuin Shakespeare, se onkin peer, eli hän ravistaa vertaisiaan. Oho. Anna sitä, pommi, nyt oli Jerry, ei vitus. Tämä on niin kuin, vähän niin kuin headshot. Okei, joo, fair enough. Mutta joo, voihan hyvin olla. Vähän sama kuin Bitcoin on kehittänyt joku mysteerinen Satoshi, mä en muista sen sukunimeä, niminen henkilö, jonka epäillä olevan monen ihmisen kokoelma. Sitten on eri teoria, kuka henkilö se on, kuka se ei ole ja blää blää, mutta varmaan vaan se tyyppi, jolla on loputon määrä massia taskussa. Niin ja jotkut uskoo myös, että niinku QAnon on oikea juttu. Mikä? QAnon. Mikä QAnon? Jos on siis näitä Ford, niin kuin salaliittoteoriahommi. Mikä on QAnon nyt? Siis... Mennään vaan, onko sitä folioompa? On. Siis mä luin just jonkun jutun, missä on niin jengi, että parisuhteet ja muut päättynyt, että ne niin kuin lukee niitä. Niin kuin, on muka tämmöinen tyyppi, joka työskentelee hallituksella ja kirjoittaa johonkin tiedä, että sä niin 4chaniin tai jotain Redditin jonnekin. Mm. Niin kuin, okay. Tekstejä, että hän tietää niin kuin totuuden, hän puoltaa valtion salaisuuksia, että se kaikki niin kuin deep state hommia tämmöisiä ja muita. Mikä tämä QAnon juttu on nyt? Siis sillä on kauhean seuranta, se on niin kuin kultti. Se on, niin kuin, joku... se on se nime, se on niin kuin allekirjoittanut kaikki viestit nimellä Q. Q? Niin. Niin kuin Q-kirja? Niin. QAnon. Vähän niin kuin G-Shock Q? Niin. Okei, okay. So what, that's it? Joo. Siis mä en tiedä, tämä nyt oli vaan tämmöinen tyhmä osin siltä, mä oon niin paljon perehtynyt siihen, mutta just... Et sale. Et jengi ostaa ja uskoo se. Okei. No näitä siis, kyllähän jengi uskoo mitä vaan, jos joku riittävän vakuuttava hörhö netissä sen avaa, niin sitten kaikki on silleen, wow. Jos se on internetissä, se on totta, muistakaa. Jep. Kaikki mitä Sonnin taakassa sanotaan on myös totta. Mä just sanoin, joku random hörhö voi olla se, että hei, Nas on, no totta kai se on myös oikeas paras rapperi, joka elää, mutta joku hörhö voi sanoa vaikkapa, että... Että Lil Pump on paras rapperi, joka ikinä elänyt. Näin, just näin. Niin ja nyt joku... se on internetissä, se on totta. Jep. Jos tää olisi nyt tämän jakson otsikko jengessä, joo, tuossa olet tottu. Tämän jakson otsikko voisi olla kyllä, että Lil Pump on maailman paras rapperi. Mä en oikeastaan näe yhteisyyt, miksi se ei olisi loppujen lopuksi. Samulikin vaan lähti vittuksen, niin vahvasti sitä mieltä. Tällainen impromptu esittely tosiaan tuossa tuolin takana on Samuli saunamies, eli huoneesta ulkopuolella. Ja kameran takana on Jesse Birdman, Lintunen. Fucking Birdmanen, still flying. Tässä oikeastaan on Taakan core-porukka nyt kun miettii. Toki on muitakin hefejä ja sonneja, jotka on aina silloin täällä spoteilla, mutta... Mutta tässä on Sonnin Taakka sen alkuperäisessä muodossaan vielä viimeisen kerran. Totta, totta. Tää on vähän tämmönen, niin kuin myydään lippuja johonkin, tiedätkö, areenaa. Joku, mitä bändejä tällä hetkellä on, jotka on sillä, joo vittu, kuka katsoo meidät livenä vikan kerran? Ed Sheeran. Ei vikan kerran. Mä luulin, että bändejä, jotka myy lippuja, mä ajattelin, että se myy aika paljon lippuja. Myytkö tällä hetkellä eniten lippuja maailmassa? Sen, mä kuuntelin, joku laittoi johonkin biisi, missä oli Seija 50 ja Eminem. Mä se oli se Tuulet Levelt. Whack Juice. 50 heitti semmoisen versio ja kaikki muut oli ihan vitu unnista kamaa, tietsä. Sillä levyllä oli pari muut hyvää biisiä. Se Eminem 50 biisi oli huono. Joo. Ja itse asiassa Eminemin feedit on ollut viime aikoina tosi huonoja, mutta nyt oli tää joku Griselda, ja mä en muista kuka sen nyt, mikä se taisi olla Conway. Joltain kuin mikä tuli levy, mä kuuntelin, mä tulin vaan mun Spotifyssa vastaan, mä en muista. Joku, ootko sä perehtynyt Griseldaa ollenkaan? No ne on näitä siis tosi gangsteräppäreitä Buffalosta. Buffalosta? Joo. Okei. Okay. Eli New Yorkin osavaltio Buffalon kaupunki. Kyllä. Ja
Joo, ja siis hyvää räppiä, itse asiassa pidät varmasti. Okay. Ja Eminemkin räppäsi pitkästä aikaa hyvin. Okay. Siis oikeasti, se oli yllättävää, että se oikeasti veti hyvin. Mä olin siellä, wow, wow, se osaa vielä tehdä muutakin kuin kuulostaa teinäisen vihanselta ja rimata sanoja. Kiljuu niin vanha pappa, joo. Käännimis, fankin, äänimis. Silleen mäkin vaan, häpädä, sonni, takada, bräkada. Okei, woof, bars, tiedät sä, niin come on, cuz. Niin, mut joo, se oli itse asiassa ihan positiivinen. Mä itse asiassa, olisiko Sir Kalle Kinos, jonka My Dane muun muassa juuri nämä herrasmiehet tekivät taanoin, niin se on aika paljon haipannut, kun mä muistan, että Griseldaa. Joo, se on niinku posse. Joo. Tai labeli. Okei. Okay. Niinku... Okay. Mutta niillä on kova, tosi gangsta juttu. Joo. Siinä on Benny the Butcher, Conway ja sitten... En mä muista, kato kaikki siinä oli. Muut Joutuneen perehtyä joku päivä. Meininki on kova. No. Mä uskon, että se on pitkästä aikaa niinku New York rappi, mikä kuulostaa New York rapilta. No vähän niin kuin just tämä Jim Jones. Jim Jones! Wow, yhtäkkiä Ginger Jones. Elikkä Jim Jonesin levy, niin se oli just sellaista, tiedätkö? Joo, se oli pitkästä aikaa New York rappia, mikä kuulosti New York rappilta. Se oli, mä fiilistelin. Ja sitten itse asiassa toi J. Colein posse, eli nämä Dreamville, niin niiltä tuli nyt kanssa koko ajan, mikä oli hyvä. Siis J. Cole ja ylipäätään mä oon niin kuin tosi rikollisen aliperehtynyt siihen. Mun pitää joku päivä omistaa joku X määrä tunteja silleen. Kande, siis... Mä oon kuullut vaan hyvää siitä monelta ihmiseltä. Siis, ja se on nyt tappanut fiittejä, siis se on ollut jollain niin kuin, kun siinä on ollut monta levyä putkeen, että sillä ei ollut ainuttakaan fiittiä sen levyllä. Paitsi, paitsi nyt viime levyllä oli fiitti, joka hän itse ääni muunnettuna. Lol. Eihän. joo, se oli joku Kill Edward tai joku vastaava, mikä sen nimi oli. Hyvä trolli. Joo, mutta silloin labeli siis toi Dreamville ja nyt teki kokoelman Revenge of the Dreamers 3. Okay. Ja siinä oli hyvä kamaa. Silloin hyviä räppäreitä ja laulajia siinä porukassa. Okay. Ja nyt tuli myös ihan kiva sellainen puolen tunnin niin kuin Making of Dokkari sit levystä. Vaikutti olevan tosi hyvä energiasessioissa ja muuta, että Kandeja katsoi on tubessa. Mielenkiintoista. Joo, niin mut joo, se on tuo nyt... herra, kun menee platina aina ilman fiittejä. Kyllä, ja mutta nyt se on fiitannut muilla tosi paljon. Joo. Ja se vaan niin kuin murhaa niitä. Onko se vaan niinku se mestari juoni, että hei mä haluun fiittejä, mä kyllä tuun fiittejä teille, siis, mä murhaan teille. Joo, ja mun mielestä jollain verselty yli sanokin se. Wow. Joutuu kyllä arvostamaan niinku. Tuossa semmoista periaatteessa. Että en mä tarvii fiittejä, mutta mä voin tuottaa patejen kamaa. Tää on aika tosi assholemaista loppujen lopuksi. En mä tiedä, J. Cole on niinku varmaan eniten likeable rapperi tällä hetkellä. Se vaikuttaa silleen, että sä vilvittomasti silleen hyvän kiekan. Sure, heti Big Critin jälkeen jono. Jos miettii tälle, henkilö tekee kaikki biitit ja räppää itse. Tosi sympaattista räppimeininkiä, niin Big Crit on ehkä ykkönen mulla. Mutta varmaan J. Cole aika samaa kasta. Crit on kova. Mä en mitenkään vähäksy, koska on. Mutta kun mä koen, että ne kaksi on aika samasta boost-veistä. Sitä mä just meinaan, että mulla tuli jotenkin heti vaan, mä enemmän kuunnellut jotenkin Crittiin. Niin. Ja sitten ne on tosi, molemmat kumminkin aika maanläheisiä sisältöä. Ottaa paljon kantaa asioihin. Ei ole semmoista niinku perinteistä räppihuajan niin paljon. Mm. Niin, että kun on, niin se on sitä hyvää, vaikka just joku Big Crit kertoo sen Cadillacista, se tekee sitten monta biisiä, mutta se tekee kuitenkin semmoisen. Niin, mutta se ei ole sitä, kyllä sä tiedät, mitä mä tarkoitan, että se on klassinen rappi uho, mikä on niinku överiksi vedetty. Mm, se on non-stop, että sä et itsekään usko tuohon uhoon. Niin, ja semmoista, niinku, tiedät sä, mä oon huomannut, että mä jaksan kuunnella semmoista gangsteräppiä niinku tosi vähän nykyään. Että niinku, en mä jaksa enää kuunnella uhoamisia siitä, että mä ammun sut ja... On kadulla ja bla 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 bla. Mm. Niin kuin sitä jaksaa kuunnella loppupeleissä tosi vähän enää niin kuin tämän ikäisenä, koska sitten jotenkin silleen, että väkivalta ei ole niin kauhean siistiä, sen ihannoiminen ei ole niin kauhean siistiä ja sitten esimerkiksi niin kuin tosi moni räppäri, ketkä sanotaan nyt uhoa paljon biisellään, niin sitten loppupeleissä on aika pilluita. Mm. No mutta ketä sä nimesit tommoseksi Hemo H.C. gangsterrappareiksi? No okei, tää nyt on jo kuollut, mutta niin. Esimerkiksi Prodigy. Niin. Mä oon todistanut tilanteen, missä on Stadis keikalla frontos väärille jääville, niinku aivan vitun peloissa. Niin ehkä se on järkevästi, että ymmärrät, että se ei ole kotikentää. Joo, mutta siis se on niin loppupeleissä, että niin kuin, sorry. Mutta kunnon G ymmärrä kuitenkin, että jos se mut kunnon G ymmärrä, niin, mutta kunnon G ei lähde fleksaamaan, jos se pystyy backkäämään sitä, että sit se ottaa mieluummin dunkkuun. Niin. Kun se, että se on... Jos se itse aloitti sen fleksauksen, niin sitten se on vähän silleen. Joo. Mutta me ei tosiaan saa olla omassa paskaa kuulemaan. Ei, mutta siis hyvä esimerkki tyypistä, joka oli superväkivaltaisia baareja, mutta sitten...
Mutta toisaalta onhan sit... Ja mä itse asiassa tiedän, että ootko sä kuunnellut Prodigyn tai lukenut Prodigyn elämäkertaa? En oo. Mä kuuntelin sen äänikirjana, se vielä itse lukee sen. Joo. Niin koko se kirja on sitä, miten se melkein ampui jonkun, melkein pani jotain ja melkein hakkasi jonkun, mutta aina tuli jotain viime hetkellä, miksei tehnyt sitä. Siis minä en lähde tällaiseen panetteluun hienosta artistista. Siis hieno artisti, aivan helvetin hieno artisti, mutta... Mä en osta sen gangsta menneisyyttä. Mä en niin kuin osta sitä. En mä tiedä, kun sit taas moni just QB-äijistä, kuten Nas uuden Lost Tape 2, omisti yhden kappaleen hänestä muun muassa puhuen Prodigysta, niin kyllä se niinku vouchaa sitä äijää kuitenkin, että ei se Se ainakin hengas niinku esimerkiksi sen kirjan perusteella, niin esimerkiksi Capone oli se tyyppi, joka niinku teki silleen, että siinä oli useampi viittaus, miten oli porukalla jossain yhtäkkiä Capone viilteli jonkun naamaa. Liikaa. Joo, silleen, että joo, me oltiin tuolla ja noin katso vähän väärin meitä, yhtäkkiä Capone otti partaterää ja viisi sen naaman auki. Aina kun on Buck 50, mitä oli termillä oikein nimetty. Mutta on se ihan eri maailma. Jengi on niinku väkivalta etuunnan ja niin edelleen. On. Se on ihan fakta. Mutta niin. tosi vähän niinku, että miksi jos kuuntelee uhorappia, niin mieluummin mä kuuntelen silleen hyvää punchline-juttua kuin tosi katuhomma. Mutta kuuntelet Big Punny kuitenkin. Joo. Just to be clear. Mutta se oli tosi hauska. Silloin oli muutakin, mutta en mä sano, että Big Pun fanitukseen liittyy niin vahvasti myös se tavallaan se nostalgia. Teknisesti se oli tosi hyvä läppäri. Se käytti hienosti kieltä ja silloin oli hyvä flow. Mm. Ja silloin oli itse asiassa, kun mä tykkäsin siitä, että siinä saattoi olla eka jotain superväkivaltaisia läppiä ja sen jälkeen viittaus murfeihin. Mm. Että kun se meni niin. Niin tommoinen yllättävyys. Niin, että se osasi keventää sitä. Mm. Että se ei ollut silleen niinku... Jos se muuta rehellisyyden nimessä Naaskin on aika hyvä just tuommoisessa yhtäkkisessä aiheenvaihdoksessa. Jep. Sitten palaa niihin. Ja sitten esimerkiksi kyllä mä vieläkin jotain M.O.P. tykkään välillä kuunnella, mikä on ihan täysin sitä. Niin kuin mä oon Andy up. Niin. Silleen aktivoidu, ryöstä tuo hölmö. Se onko biisin oikeasti niin, hakkaa kertoo. Se. Niin. Näet sä jotain timantteja, käy hakkaa se silleen wow. Chilli kehotus, bro. Niin, mutta sitten on räppäreitä, ketkä on tosi hauskoja siinä, että ne osaa just... Niissäkin ehkä just M.O.P.s, kun mä näin ne livenä itse asiassa joskus stadissakin. Niin ai, silloin kun ne oli kaivuhuoneen. Eikö ne oli itse asiassa vaan häröilemässä siellä, mikä se on se, Fredan Tivolina myöhemmin tunnettu paikka. Okei, mutta ne oli joskus kaivuhuoneen keikalla, se ei kulannut se venue yhtään. Okei, okay. Mä näin ne vaan keitoa siellä ihan chillisti. Niissä vaan tuo semmoinen koominen viba, että et sä kuitenkaan ketään ryöstä, sä vaan pelleet. Tiedätkö, niistä tulee se olo. Kun DMX sanoi, että mä oon koira, sä oot silleen, toi on koira. Sä et epäile DMXia. On, ja jollain räppäreillä on toi aura. Että niin. Esimerkiksi Royce da 5'9 on semmoinen, että silloin siitä jäävästi jotenkin huokuu se, että täällä astu varpaita nyt. Niin, ja Ken Ring niin. On toinen, niin kuin se on livenä nähnyt. Joo, mä näin sen Nasit lämpärinä. Vittu mä puhun Nasku, mutta se Nasit lämpärinä oli. Nas. Niin se oli hullu silloin oikeasti. Se veti just, welcome till, jengi on sille, shit, welcome till what man? Ei mulla asiaa, Ken. Joo, mutta siitä huokuu semmoinen, joo, niin kuin, tietyllä tapaa semmoinen tyhmä puhukkaatu jutuista, mutta tietyllä tavalla niin kuin semmoinen uskottavuus siinä. Viekö sitä katsomaan? Se aura on semmoinen, että... Kyllä. Ja Roycella on vähän sama, että tiedätkö... Joo, ja me voidaan mennä toiseen suuntaan, että esimerkiksi Stepasta, kaikki fiilaa Stepaa lähtökohtaisesti sen takia, että silloin taas se aura... Ei katu gangsta mikä ikinä aura, vaan se on niinku täysin semmoinen tosi niin. Sympaattinen. Ja se on aito. Joo, mä en tunne Stepaa, mä en tavannut Stepaa. Joo. Mä oon nähnyt sen liven pari kertaa ja mä kuuntelin sen musaa tosi paljon, niin siitä jäbästä tulee vaan siis hyvä mieli. Sitä on meidän, tai niinku, että ei ole kyse niinkään gangsta ihanoinnista, mä vaan koitan sanoa, että ainakaan niinku voisi olettaa sunkaan kohdalla, vaan just se, että se on niinku aito. En mä ihanoinnut gangstoista sen jälkeen, kun mä oon ollut, että täyttänyt joku 19, mä täysin, että se on aika leimi. Scarface muistaa ulkoa silleen. No siis, hyvä leffa. Niin. You need people like me. True. You do need. Mutta se... leak. Mutta se on oikeasti totta, koska niinku ehkä se pääpointti on se, että miten aidosti joku ilmaisee tai ei ilmaise. Niin se on ehkä tekee niinku varsinkin, huom värskä mainos, niin varsinkin räppärin, koska siinä on niin paljon sanoja, mitä käytetään. Versus niinku pop beast, missä on vaan niin, räpissä on jotenkin aina korostettu niin paljon sitä niinku tekstien henkilökohtaisuutta ja semmoista, että kun niin. Pop beast saattaa nyt kertoa mistä vaan silleen, että joo hei mun koira kuoli, mutta kirjoitin ne parisuhdebiisi sitten niinku surun tunteista kuitenkin. Jep. Niin kun räpissä on jotenkin aina hoettu sitä niin paljon, sitä, tai painotettu sitä niinku omakohtaisuutta ja aitoutta ja mikä ei tietenkään aina pidä paikkaansa, mutta se on ollut se juttu, millä se on niinku... tavallaan kuluttajille ja kuuntelijoille myyty. Et se on se meininki, mikä tosi monelle pitää paikkansa ja toivon, että tosi monelle ei pidä paikkansa. Koska... Just näin.
siis todellakin, että toivon, että okei, mä toivon, että toi läppä. Mutta niin. Voidaan me todeta myös, että esimerkiksi jossain jaksossa me oikein ulamaan ja oikein perusteellisesti kaikkien meidän iloksemme. Totta kai mä nyt ymmärsin, että just se makea biisi, mistä ehkä jotkut saattaa muistaa, että puhuttiin pari minuuttia. Kun jollain meni tunteisiin. Itse asiassa ei mennyt tunteisiin. Ei kun siis jollain meni tunteisiin. Ah, niin se, siis niin, se, joo. Koska mä vaan vitu sun suhtautuminen. Sä olit enemmän darassiin, kun mä olin gettomassa jaksossa. Joo, heittämään, mutta niinku, eihän siis, mä muistan elävästi, että ei mitään biifiä ollut säijän kanssa. Ei. Jäätin vaan jumiin, mutta toisaalta mun on pakko sanoa itse asiassa nyt rehellisesti. En pitänyt sanoa sen, mutta mä sanon, että se jätkä silloin ehkä 5 sinkkuu ulkona. Ja se on heittämään se isoin biisi. Sillä ei ollut EP:t eikä albumia vieläkään itse asiassa. Niin jos järjellä miettii, kun kaikki moni oli sitä, että miksi tuosta puhuttiin niin paljon. Loppujen lopuksi, jos sulla on niinku muutama biisi, mitkä on julkaistu ja toi on se jättihitti, miksi me ei puhuta siitä toisaalta? Mm. Et niinku, se on aika iso osa se uraakin niinku, tilastollisesti. Että. Totta kai. Siis ehkä siinä vähän jankattiin liikaa samoja asioita, mutta kun ei jankaa darras, jätkä ei halunnut päästä irti. Ei, mä oon sitä, no, not let go. Mä oon niinku Rose, that's Titanic. Mä oon sitä, Jack. Niin. Mutta se on mitä se on. Ja on tässä niinku matkan varrella tehty siis sillä, että mua vieläkin ihan, että henkilökohtaisesti hävettäisi gettomassa jakso, kun Suomi meni voittamaan ja oltiin sun kanssa storilla aamu 6 asti. Niin oltiin, totta. Niin sit, mä en edes muista, pitikö meidän kuvata siinä päivänä niin oikeasti vai siirtyykö se vai? Piti. Okay. Se vaan, että se maseutu lähtee aikaisemmin, kun se meni. Niin, sitten me aikaistettiin vielä podcastiin. Joo. Niin sitten aivan hemodarras täällä ja sitten yrität jotenkin loogisesti argumentoida asioita samaan aikaan, kun sun päässä on silleen... Mörkö! Löikö mörkö sisään! Kirjaimellisesti koko jakso alkoi sillä, että mä huusin mörkö! Niin sille mitä sä oikeesti odotat tapahtumaan tässä? Jep. Mutta se on ainut jakso, minkä mä vaihtaisin koko tämän uralta silleen oman suorituksen puolesta. Mä vaihtaisin midiin loppuun. Mutta niin. Ja ainut se, missä mä sanoin, että Ullisläpä itse asiassa oli se vaan, että se vaan hänkin totesi, että tämä raju kappale ei ole minua. Kun puhuttiin äsken niistä, että jengi voi kertoa myös fiktiivisiä juttuja, niin tämä oli tämmöinen case. Niin todellakin, ja pitääkin. Siis kyllä. Se, että... Huom, vieläkään en kyllä aihetta allekirjoita, mutta se on taas... Ei, mutta myös välillä myös provo toimii nimenomaan, niin kuin, vaikka olisi vaikea... Niin kuin, koska taide on nimenomaan hyvä väline tuoda vaikeita asioita läpi. Väli G tarvii niin. Shokkiä, tiedätkö? Ota siitä. Mutta joissain teemoissa mä haluan, se on niin kuin, mitä mä sen näen. Mutta no missä esim. Sun mielestä toimii se shokkiarvo? Missä taiteessa? No nyt totta kai nyt mun pää lyö taas silleen. Ostaakin silleen, että... Löikö mörkö, siis... Onko niin, että enkelikappale ei olekaan raamatullinen kertomus? Onko tämä shokkiarvoa kaikki? Valhetta. Uskottajana en ole koskaan törmännyt enkeliin. Vittu mikä valehtelu. Ja itse asiassa hurrikaanejakaan ei nimetä naisten mukaan aina, vaan joka toinen kerta. Miettikää se valheiden määrä. Mä tiesin ton. Mä valehtelin ihan silmät kirkkaana Suomen kansalle. Valehtelin. Damn bro. Mä oon niin pettynyt tältä. Niin. Kaikki ajattelin, tuolla on varmasti ihminen, joka luulee sen biisin takia, että hurrikaanit on aina nimetty naisten mukaan. Niin. Ja joku oikeasti luulee, että me leikitään olevamme sonneja, niin kuin eläinsonneja. Tai me koetaan, että meillä on joka hetki joku taakka harteilla. Jengi oikeasti voi uskoa kirjaimellisesti. Se on myös totta. Niin, se on kyllä totta. Tai sitten nähdä. Mutta itse asiassa kysyt biisit, missä niinku shokkiarvo voi toimia. Niin. Esimerkiksi Joyner Lucasin I'm not a racist. Se on vähän kömpelö. Se on, mutta se ajatus toimi tosi hyvin siinä, kuitenkin. Mun mielestä ei. Mutta sä voit olla mitä mieltä sä oot. Mun mielestä se toimi. Mikä siinä toimii? Miksi se olisi sun mielestä hyvä? Ja varsinkin mä puhun ehkä isommassa kaavassa, varsinkin kun olen lukenut paljon kommentteja ja muuta tuossa noin. Jos me otetaan kumminkin tämä, että amerikkalaiset on välillä aika simppeli kansa, niin se herätti paljon keskusteluja ja myös avasi paljon silmiä. Lähinnä just semmoisen... Niin kuin, suoltaa polla. Niin, joten tuossa... Niin Mutta joskus pitää. Vähän liian kömpelöä. Niin. Sä voit tehdä sen smoothimmin. Niin, tai onhan ihmiset tehnyt biisejä vaikka millä narratiiveilla. Siis silleen... No hyvä esimerkki on se, kun opin tämän itse asiassa jonkun jaksomme kommenteista. Joku kertoi sitten Irvinille kirjoitetusta biisestä, joku Laku-Pekka muuta kuin on tuommoinen. Musta oli Laku-Pekka muuta kuin. Joo, ja se oli sen... Veksasalmen kirjoittama. Joka on legendaarinen kirjoittaja, niin se kirjoitti nimenomaan kritisoidakseen niitä rajat kiinni tyyppejä. Niin, se on kirjoitettu niinku semmoisen tyypin perspektiivistä. Kyllä, mutta se katsoi silloin haastattelu, minkä just joku laittoi sinne YouTube-kommenttiin. Mä katsoin silleen, wow,
että se tyyppi oikeasti istuu siinä, oli jossain just talk showssa, ei mikään taakaverona, mutta jossain. Mä katsoin sen saman itse asiassa. Noniin, eikö niin? Joo, sitten missä Veksi selittää. Sitten Irvin on silleen, joo vittu, mä oon sitä mieltä, että kyllä rajat ja tällaista niinku retoriikkaa heitti. Sitten Veksi on silleen, ole hiljaa, älä höpise, mistä et tiedä mitään, se on vittu raaka. Mutta sanoisin, että se katui sen biisin kirjoittamista, että sitä ei ymmärretty. Se vaan niin, että se vaan, se lisä, se, siinä se ei toiminut se niin kuin, niin. Mutta... Ehkä se olisi ehkä taas voinut olla vähän alleviivaampi biisi jopa jollain tavalla, että se olisi voinut kertoa. Mutta sarkasmi on helvetin vaikea laji. Ja niin. Sitten kun Irvinin brändi oli niin semmoinen, tiedät sä, vähän viinaan menevä kansanmies. Kyllä. Se on tosi surullista, että kun mä olen kansanmies, niin kun tiedät sä, että Teuvo Hakkarainen on kansanmies. Silleen, minä vihaan kaikki. Mä luisin, kun se haastattelu, että kun kysyttiin sen parisuudetusta, niin minä osaan keittää puuroa itsekin, mihin minä emäntää tarvitsen. No, se nyt ei välttämättä ole Teuvo se pointti niin kuin parisuhteessa olemiseen. Että... Eli puoliso on hyödyke. Siis niin, osaatko sä haaveen keittää puuroa? En mä tiedä, bro. Koska jos sä osaat, niin miksi sä oot parisuhteessa? Miksi sä meet sun tyttöystävän kanssa mökille? Ei siis... Kun sä osaat kettää puuroa. Siis jokainen yhtään terveen. Osaatko sun tyttöystävän kettää puuroa? Teetkö paha sanoa? Tai jotenkin toi teofilosofia, se on jotenkin liian diippiä. Mulla ei ehkä riitä siihen levelit. Se on ehkä nyt se, mitä mä opittelen. Mutta siitä puhutaan kansanmiehenä. Mua aina jotenkin ärsyttää se, että sä oot kansanmies, jos sä oot silleen kansojen syvien rivien tulkki. Jos siis sovinistinen silleen, ja vitun backwards. Sovinistinen, rasistinen ja simppelikö. Joo. Ja tuomittu monesta ja kautta syytetty vaikka mistä. Alkoholista. Niin, no se on taas sairaus, että en mä halua sillä niin kuin haukkua ketään, mutta jos se ikinä hae hoitoa sillä ja retostelee, niin sit se on tietenkin vähän ongelmainen ehkä keskustelu, mutta niin kuin kaiken puolin niin ei näin. Meitsi on muuten ollut 9 viikkoa selvimpi. Skrrr! Skrrr! Miltä tuntuu? Hyvältä. Tosi hyvältä. Okei. Okay. Sama kuin otan mun biisonia tässä. Ota se sun biisoni, niin mä juon mun alkoholitonta. Ei se yhtään leikkibiisoni. Kyllä. Alko ehkä tästä taakasta hieman mainita. Ei, mä koen, että itse asiassa varmaan se Kettomasen jakso oli niin kuin semmoinen herätys, että tajus, että on mennyt vähän liian kovaa liian kauan. Okei. Sitten piti lopettaa. Okei. Ei mitään. Jos päätös on perusteltu ja fiksu, niin onnittelut. Ja mielenterveysongelmat ja päihteet ei sovi yhteen. Se on kyllä ihan niin kuin vanha viisaus, se on ihan varmaan raaka fakta. Että... Mutta tosi moni ihminen mukaan lukien käytän niitä siihen sitten. Mm. Viekata pahimman terän pois. Niin, ja siis se on yleisempää jengi ihan niin kuin väistelee asioiden käsittelemistä ja just lykkää asialla ja toisellekin. Jep. Se on kyllä. Juurikin näin. Hatun nosto fiktiivisesti. Äijä voi nostaa omaa hattua. Joku hattu nousee. Kun ei, kun mä laitan vaan tälleen, teet sä Jay-Z-lipan. Onneksi sä muuten lopettanut, se on vitu raskasti yhdessä vaiheessa. Ai, aina kun tuli biisi. Joo, ja sitten se lippi soitti, että se aina tälleen just silleen. Mä puhun koko tämän jakson näin. Silleen, yeah. Marcy Hopes, like, come on, bro. Samoin se, mitä se sekoilee. Mutta sun pitää katsoa niitä videoita, että sä ymmärrät tämän pointin. Mä en tiedä, mutta mä en ikinä tajunnut tätä. No niin, eks niin? Just näin, silleen, bro, miksi? Onks tää tarpeellista? Siitä on se yksi cool kuva olemassa, missä on. Onks se on kuin levyn kanssa? Joo, sitten rokkaan sitä ikuisesti silleen, joo, mä onnistun. Mutta kyllä pakko sanoa, sen paras huega ikinä. No mutta hei, paras lippis käyttää maailmanhistoriassa Memphis Bleak. Ei me tiedä T.I., koska sen lippikset pysyy päässä vaan niinku pyhän hengellä. Jewels, sillä on vielä pahempi ehkä jopa. Ei, kun T.I.n se tiltti on joku semmonen, että se oikeesti on, kun mä en ymmärrä miten se... Joo, sillä on aina tolleen jotenkin. Mutta yhdessä vaiheessa Jewels on vielä diipi. Kylmän ringin Adebisin tää... Pipo ja T.I.n lippikset on niinku saman levelin sillä, kyllä että, on. Että miten ne pysyy päässä. Memphis Bleak menee melkein siellä. Niin se on vaan se, että se oli aina jatkuvasti päässä, että ei se ollut niin hullu tavalla päässä. Mm. Se vaan aina oli syvästi tälle ja vähän yli iso. Mutta kyllä mä Jewelsen tänään haluan nostaa tuohon top 3, että sillä oli kans aika diippejä viritelmiä. Että ei pysty välttämättä niinku tekemään samaa. Pikaliimalla pää. Siis tyyliin. Mutta mä veikkaan, että jossain vaiheessa ne lafkat rupesi tuottaa niille jotain omia hattuja, mitkä vaan. Tuli joku Hakanen tossa, joka menee hiuksiin. Mä näen sen. Ottakaa siitä ideaa kaikki yrittäjät siellä, nuoret yrittäjät. Niin siitä sitten semmonen lippahattu teline. Niin, ja sanoo. Hakaneula. Ehkä pitäis mennä leijonan luolaan. Niin pitäis, mutta ehkä, en mä tiedä, miksi on, niin menis leijonan. What? Luolaan sitä mäkin. Niin. Tossa on niinku enemmän metatasoa kuin Sari Jarisillan päässä. Wow. Sä oot leikit sanonut tällä päivä. Niin onkin. Hei, mä kierrätän nyt samoja vitsejä. Wow. Mä oon menossa sinne. Wow.
häikäilemättömästi. Totta kai, jos sä keksit hyvän läpän, niin sano se niin monta kertaa, kun sä pystyt. Kuten Jare JVG:stä totesi yhdessä vaiheessa, ja sehän teki niin, tai ne teki niin uuden levyllä, että kun se heitti just tää taakas silleen, että vittu joo, että mulla oli paljon hyviä läppi, mitä jengi on kuullut, jotenkin tälleen huumorilla, tai ehkä tosissaan, koska se tosiaan sitten teki sen, eli sanoi, että se haluaa samplaa sen vanhoja läppi, tehdä niistä biisejä. Motherfucker teki sen. Respect. Ja Suomen kuunnellun levy. Hattu nousee. se on muuten hyvä levy. Joo, on. Rata Raitti on ollut kanssa niin kuin tämän kesän rotaatiossa isosti. Joo. Me ollaan jostain sitten jätty ehkä käsittelemättä tässä sitten, minkä se tuli ulos, mutta siis... Niin kuin oli just tullut vieraana jo. Niin. Olisi ehkä liian puolueesta. Ja sitten, koska meillä ei ollut tämmöisiä jaksoja, että me puhuttais ajankohtaisia juttuja tai puhuttais muusta, että se olisi ollut vähän tyhmää puhua sitten, että sä... Ai Karri, joo, sä oot legenda, mutta nyt puhutaan JVG:stä. Hei, soitettiin jostain sun aakkosmurhaa tää, mutta ei, me puhutaan nyt JVG-levystä. Jos sä oot kuulusta, niin ole hiljaa. Jep, koska siis se aakkosmurha esim. Me mennään vähän ees taas, mutta Paleface ja aakkosmurha, menkää nyt vittu ja kuuntele, jos te ette ole kuullut. Se oli, no siis koko käsi iske oli kova. Nimenomaan. Koko se EP oli kova. Nyt on tullut tosi paljon hyvää suomi-räppiä. Suomi-räppiä ja suomi-pop-räppiä. Joo. Mitä kaikkea. Haluat sanoa sana. Suomi. The E-pommi. Ai suomi-iskelmäräppi. Kaikki nämä gettomassa nimimmät juudakset on kanssa julkaissut hyvää musaa. Niin, tai en mä tiedä. No eihän itse asiassa kukaan niistä ole julkaissut. Että en mä tiedä loppujen lopuksi. Mä en vieläkään tiedä, ketkä ne oli, mutta ei se ainakaan hänen ystävät JVG ollut, koska ne tekee avoimesti. Niin, mutta siis jengi on julkaissut ylipäätänsä hyvää musaa. Okei, no mennään nyt faktoihin. Että ketkä, no, jos nyt ehkä tuo JVG-levy käydään läpi eka, niin siinä on aika semmoinen anteeksi pyytelemätön rehti. Heiltä kuulostava, totta kai loistotuottajia, niin kuin ovat itsekin kertoneet heidän kanssa tehtyjä biisejä. Mutta jotenkin musta se on vaan, se kuulostaa siltä, että seuraava Level of JVG on just toi. Mua kiinnostaa, että mitä seuraavaksi, siis mitenkään vähäksymättä, mutta siis se on hauskaa, että kun mä oon aina ajatellut joka levylle, että okei. Siis kyllä taas teki sen, se on ehkä se pääpointti. Jos mietit, mikä helvetillinen paine sulla on tollasena duona Suomessa, sä oot ollut ihan naurettavia jatkuvia enkkoja kaikkea, mitä vaan sit haluat lukuja puhua. Ylipäätään niin kuin trendsettereinä, niin sitten sä teet taas. Ja ne on pystynyt uudistumaan musta tosi hyvin. Siis se, että joka levy on aina kuulostettu, se evoluutio on kuulunut siellä. Mutta uskottavaa tavalla, eikö se ole ehkä se niin kuin pääkonsensus siinä? Kyllä, mä yritän mennä lunttaamaan, että mitä... Damn, bro. Joo, mä yritän mennä lunttaamaan, että mitä biisejä siellä on, koska mun muisti on todella huono. No voi kertoa muun muassa yhden Evelinan fiitin omaavan, joka oli siellä levyjulkkareissa ollut biisi. Tosi hyviä flow-kikkailuja ja semmosia bridge-kikkailuja, että ne hokee kumpikin saman läpän. Niin, kalenteristilla se oli hyvä. Sitten Netti ei unohda, oli tosi hyvä. Kyllä, what up Ibe? Ikunen vappu on hyvä. Toki. Kesti hetki eikä lämpeä, mutta mä olin silleen okei, tää on liitty. Frisbeestman on vielä syttynyt ihan kauheasti. Mä sytyin jotenkin heti itseasiassa. Mulle se oli... Mun omaksi yllätykseksi. Että se oli vitun laatu. Joo, ja Rata ja Raitti oli, musta niin kuin nimikkobiisi oli hyvä. Joo. Niin. Jaakko, mennään siihen tosiasiaan, jos miettii ylipäätään niiden meininki. Se, että ne veti just sen ihme koko formula-asujutun oikealla asuilla ja laittoi siihen kaikki sponsorit siis merkeen. Siis tommosiin pitäisi tehdä enemmän jengin livenä. Mä ymmärrän, että Suomessa niin kun keikkaliksit on pieniä, että ei esimerkiksi niin kuin kovin moni vaikka saman hintaluokan artisti kuin minä, niin... Tai en tiedä, että haluan viedä huomioon itseäni, vaan totin sen, että ymmärrän, että noin liksoilla ei kauheasti isoja tuotantoja tehdä, koska ei vaan ei ole rahaa siihen. Niin. Se, että jos sä teet yökerhokeikkaa, niin siellä harvemmin on sulla on varaa niin kuin vetää kunnon visuaalit. Ja bändiä ja kaikkea. Bändiä ja tuommoiset. Niin se on aina mahtavaa, kun jengi pystyy panostaa siihen, että se show on silleen, että siellä on kunnon esiintymisvaatteet. Joo. Pyhimys on kanssa sen tämän vuoden. Silloin on nyt viime aikoina, kun silloin oli 4 vuoden aikaa juttu, niin ne on tosi makeasti tuotettuja konsertteja. On. Ja sitten on katsotaan just tiettyjä suomalaisia vaatteet, brändejä, jotka sponssaa ja näyttää sitä. Joo, ja niillä on aina niin kuin eri väriteemat, mändi on, ja kaikki visut menee sen mukaan. Joo. Kyllä se kettu osaa bisneksensä se kuule pyhimyksen. Kyllä, mutta nyt on ollut hyviä juttuja paljon. Joo. Mutta tuolla nyt näytetään legendaarinen vittu poikkilappu välähti siellä. Olisi mukaan vittu poikki. Näytti vähän sivistyneemmät versiot, missä luki vain 1H. No se oli vähän, joo. Vähän kesäinen leppo. Puhuttiin kesässä, mutta tosi paljon. Ehkä ihan biisin verran. Niin, jotta loppusanat. Dramaattinen lause. Loppusanat.
Tuota noin. Eulogy. Kaikille Sonnin taakan katsojille, kuuntelijoille, faneille. Viettäkää erittäin rattoisia hetkiä Haberin kanssa jatkossa. Mä kehitän varmaan jotain omaa, koska niin kuin tää juttu lähti. Taakan Sonni. Niin, Taakan Sonni tai joku tämmönen näin, koska meillä oli alun perin, siis sen verran voin avata, että meillä oli alun perin, meillä on ollut vähän eri visiot siinä, että missä niin kuin Haben on enemmän halunnut tehdä niin kuin haastatteluohjelmaa ja tällaista, mä oon enemmän halunnut tehdä vähän semmoista, että käydään just... Sanotaan, että tämä jakso on ollut ehkä sitä, mitä niin kuin lähimpänä sitä visioa taakas, mitä mä oon halunnut tehdä, että puhutaan ajankohtaisista jutuista, puhutaan vähän random asioista. Joo. Ja tota, mä todennäköisesti tuun jossain vaiheessa kehittämään jonkun oman jutun, jos sulla ja sua. Jos me tullaan tekemään joka jakso, missä me vittuillaan toisille meidän avoin sota, koska sitä joo, on. Joo, siis biiffi myy, niin meinaan vaan, kun me joka jakso tulee, se tulee niin kuin, tiedätkö, se nimi on Totuus Sonnin taakan loppumisesta. Ja sitten mä oon silleen, että oikeasti se on vittu Jyrsijän taakka, saatana, vittu rotat. Wow, Jyrsijät ovat hienoja eläimiä, mä en niin kuin lähetä. Ei, kaikkein hyvää Sonnin taakalle. Jyrsijän taakka. Low-key brändi niinku. Joo. Sälle voisi tää Jyrsijän taakka. Vittu mä oon liekäs tänään. Te ette tajua, mitä te missä sitten, kun te pääsette mut pois. Wow. Toi niinku, oota, 80-luvun teinidraama-elokuvas kuultu viimeksi, ehkä Breakfast Clubissa. Joo, mä venaan, kun sä tuut, tiedät sä mun ikkuna alle sen. Sä tuut sen boomboxin, kun pyytää mua takaisin, tiedät sä. Salee, joo. Ja sit mä oon silleen, bro, mun taiteinen visio, se muuttukin. Tiedät sä, kaikki mitä me puhuttiin. Mutta se on totta, tästä on kyse niinku tarkemmin tästä taiteellisesta visioista, kun puhuttiin. Että... Joo, eikö nyt vaan tuli mieleen, että... Totta toki, joo. Ja totta kai mä puffaan vikas mun taakassa mun tuleviin juttuja. Niin, mitä niin, mitä mille mulla ei ole nimiä tai mitään. Niin, että mä sanoin, että Jyrsijän taakka virallinen Tuomaksen show. Ei, kun mä sanoin, että te voitte vähän tässä, kun mä aloitan sen biiffin. Tiedän, mitä sä sanoit. Et sä tiedä, sä et ikinä ymmärrä mua. Mä laitan sen vaan. Kattokaa nyt, tämän takia tämä pitää lopettaa, wow. Se ei ikinä ymmärrä mua. Wow. Noniin. Ollaan kyllä nyt niin dramaattista. Hei. Ja vittu poikki. Ja melodraama on parasta draamaa, mutta tota... Oot sä niinku räppäri Melon yksi suuri fani vai? What? Hei, pakko muuten sanoa, nyt on totuus. Siellä on semmoinen biisi kuin Splatter, missä heittää jotain, kato mun jotain, kun suoraan kauhasta. Otetaan sille paussi. Low-key name droppas sut. Ehkä te haluatte beefaa, ehkä ette. Mä en tiedä, meillä on mikä juttu. Mutta ei laulaa, kato mun swag, kun suoraan kauhasta. Reach. Toi on vähän reach, No miksi se on suora kauhanen? Mitä vikaa vinos kauhaset on? En mä tiedä, siis kauhaset on yleisesti ottaen silleen helvetin dopeja tyyppejä, en mä tiedä, ei kukaan voi sitä heittää. Mut se, että se on vähän, skidi subliminal silleen, kato suoraa kauhasta. Joo, kyllä niinku kaikki kauhaläpät pitäisi kyllä niinku jättää pois. Mun mielestä. Kyllä se on, niinku, ne on vähän passe. Just saying, että niinku, jos sä haluat tehdä dissitrackin, niin taakka tukee ja kaikki niin, on suorassa. Niin, jos haluat tehdä dissitrackin, niin sitten... Se on hyvä keksiä ihan vaan hatusta aina. Sit kan dedissaa. Kyllä mä siis itseasiassa räppärinä, niin mä en oo kyllä... Tämä on siis vitsi kaikille. Mä en oo kyllä ikinä joutunut kauheasti battleamaan jengin kanssa. Se voisi olla ihan mielenkiintoista, mutta sit... One day. Tee battle show. En mä kyllä. Mut sit todennäköisesti... Kajolo on kyllä itseasiassa, vaikka mun, se ei ole todennäköisesti mun tapa hoitaa biiffejä on ollut aina vähän erilainen kuin räppijutut, niin mä en ehkä osaa pitää sitä musiikissa. Jos joku oikeasti vittu olisi mulle silleen niin kuin henkilökohtaisista asioista, niin mä menisin kyllä puhumaan sit niin kuin henkilökohtaisesti asioista. Niin se on vähän huono. Niin ei. Se ehkä ihan niin kuin se päätelmä. Räppärit ei biiffata, mulla ei ongelmaa kenenkään kanssa. Pelkkää hippimeininkiä. Pelkkää rakkautta oikeastaan. Mut joo, Sonnin taakka jatkuu Haabenin kanssa ja mä jatkan musahommia ja jossain vaiheessa ehkä jotain uutta podcast-hommaa. Ja... Tästä niinku edetään pois kaikki ne tappelut. Äsken me hakattiin toisemme verisesti, nyt meillä on Tuomaksen liippis. Ja... Tää on väkivaltaisi jakso ikinä. Me leikitään tällaisia... Hä? Joo, just tiedät faktoja. Me leikitään vaan rauhaisiin herrasmiehiin. Ei vaan tosissaan oli lit, taakka etenee omalla tavallaan kauden yksi, joka oli tämä nyt. Season one. Se on ohi finaali nyt. Jälkeen ja itse kukin teemme mitä ikinä viihdettä tai en tiedä taidetta, mitä tämä nyt ikinä onkin kellekin. Niin. Miten teemmekin? Kyllä, ja nyt mä yritän keksiä. Se on kuin outro-biisi. Mä yritän etsiä. Pidään kuin vitun dramaattinen biisi. Mä veikkaan, kun Celine Dion voisi olla aika akuutta. Ei, mä en nyt löytänyt Celine Dionia, mutta...
Shout out Kristen, jonka valikoimasta me katsotaan biisejä täällä. Mä katson vielä äkkiä, jos olisi joku, jos olisi joku painampi. Mä löysin nyt yhden, mutta mä yritän vielä katsoa, jos olisi vielä tota. Okei. Okay. Sillä on joku H-Townin joku R&B-biisi varmaan siellä. Passa ihmeessä, mikä et? Se ei ole ikinä näkynyt. Onko tää vähän niinku nyt, että Area 54, mihin kaikki on nyt 50, menee? 51, joo joo. Joo, 54 nyt. Area 51, no niin. Mä en nyt kyllä vittu keksi mitään kauhean dramaattista tuommoista. No niin. Ja koska kaikki hyvää loppuu aikanaan, niin... Se oli Sonnin taakka. Taakka on loputon, vaikka se muoto vaihtelee, kuten ehkä ekas jaksossa todettiin ikinä. Se on silti loputon. Taakka jatkokoon. Sir? Vittu kun on hirveä reach, mutta virallinen kättely. You're reaching. We're reaching, bro. No niin. Peace.